Nyt ollaan legendaarisessa Ukko-Pekassa ja tässä vieressä on tietenkin Pentti Oskari Kangas. Ukko-Pekka on elänyt täällä Aurajokiranassa 38 vuotta. Silloin aloitettiin jo poistunut vanha höyrylavakulttuurin perinne täältä Turun saaristosta, josta se alkoi täältä Turusta. Samasta paikassa, missä me nyt ollaan Aurajoissa, niin tästä se alkoi. Meidän perheyritys sitten rakensi uudelleen tämän toiminnan alkuun ja nyt on 38. kesä menossa. Kun kaikilla laivoilla on kuulemma henki ja höyrylaivoilla se henki on hyvä. Ja ensinnäkin se on ympäristöystävällinen jo siinä suhteessa, että se ei edes ääni saastuta ympäristöä, kun se kulkee aivan äänettömästi. Yleisesti ottaen, kun meille tulee asiakkaat tänne höyrylaivaan, niin ennakkoasenne on hyvin positiivinen. Niillä on pieni hymynkarja jo tullessaan tänne ja sitten kun henkilökunta saa sen hymyyn vastaan, niin sitten tulee vastahymyä ja se on yhtä hymyä sitten vaan ja kaikki on kauhean tyytyväisiä. No kun tänä kesänä lähdetään liikkeelle, niin on varmaan sitten niinku erilaisia risteilytuotteita. Mennään päivisin, iltaisin. Joo, meillä on senioriristelyjä. Meillä on illallisristelyt Loistokarin saarelle, jossa meillä on ukko savustaa kalaa siellä ja sitten meillä on vanha- ja laituritansseja. Ja sitten oikeissa tansseissa soittaa laiturilla elävä orkesteri tietenkin. Sekin on yksi kauhean tärkeä asia. Se on sitä aitoutta, jonka merkitystä kaikki eivät ihan sitten vielä ymmärrä. Mutta nämä se pitää tulla kokemaan. Pitää tulla kokemaan ja kuuntelemaan ja kuulemaan ja elämään sen mukana. Kun tulee kesässä se kohta siellä heinäkuussa, kun tänne joelle on pyrkimässä aikamoisia aluksia, niitä purialuksia. Tosi press, kyllä. Niin, ja tätä hommaa varten niin teillä on myöskin jonkinlainen vähän niin kuin Ukko-Pekan oma tuote. Joo, me tehdään silloin, me ajetaan tätä jokea pitkin, otetaan ihmisiä, ajetaan hiljaa, liputaan äänettömästi ja me nähdään molemmin puolella jokea, nähdään niitä purilaivoja omassa elementissään. Se on ihan eri, kun katsoo kadulta niitä, kun pääsee näkemään tuolta mereltä päin, joelta päin niitä hommeleita. Se on yksi sellainen homma ja sitten me käydään vielä iltaisin, käydään illallisristelylläkin. Että kyllä tämä Tosi Press on meille kauhean tärkeä asia. Ja mä olen niin paljon aikana niitä on rakastanut tamperelaisia, että mä olen ajatellut sillä tavalla, että me seuraava Tosi Press, niin me koetaan tehdä töitä se, että järjestettäisiin Tosi Press Näsijärvellä seuraavaksi. On nyt elämäntöitä ollut. Mulla on 4 elämäntyötä. On tietysti 7 Seinähullu-veljestä, joka täytti nyt 67 vuotta. Sitten Ukko-Pekka 38 vuotta. Lotus Hill Sri Lankassa on köyhien lasten kouluhanke 38 vuotta. Ja sitten on Herran kukkaro, joka on lähemmäksi 30 vuotta. Ja tämä ensimmäinen elämäntyö, joka nyt sitten päättyi viime elokuussa. Meillä oli päätöskonsertti tuolla Herran kukkarossa ja Veijalaisen ja Markku kumppanit kuvasi sen konsertin siellä. Ja nyt sitten tehtiin elokuva. Sitä voi käydä kuka tahansa katsomaan ilmaiseksi herrankukkaro.fi. Ja Tampereelta saa puolen hintaa.